Hyvää päivää, kansalaiset, miehet, naiset ja nuoret. Tässä puhuu Tapio Isomustajärvi, aluevaaliehdokas numero 87. Olen Savitaipaleen uuden hyvinvointiaseman edustalla. Ja täältä me saamme kaikki savitaipalelaiset ja muutkin hyvää palvelua toimivissa terveissä tiloissa. Nyt olisi erittäin tärkeää, että kaikki lähtee uurnille, koska tämä vaalijärjestelmä on rakennettu sellaiseksi, että pienet kunnat uhkaa jäädä ilman edustajaa, kun ei ole mitään kiintiöä kunnittain. Niin ainoastaan korkealla äänestysprosentilla meistä savitaipalelaisista ehdokkaista joku voi mennä läpi ja taata ammattitaitoiselle henkilökunnalle työrauha, mahdollisuus menestyä ja saada onnistuneita kokemuksia potilaiden hoidossa, joka sitten takaa sen, että he jaksavat ja kokevat motivoitunutta työn iloa. Ja samalla tietysti heille pitää taata riittävä itsenäisyys ja vapaus toimia, että turhaa pomottamista, mitä mielestäni hieman on eksoten touhuissa näkynyt, niin saataisiin karsittua. Tällaisia kaikkia asioita tulen ajamaan, mikäli tulen valituksi aluevaltuustoon.